Joo. Hei. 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 Hyvää päivää. Defenseen. Defenseen mä kans kyllä. Mun kaikki kaksi pistettä. Yes. Ei mitään, täällä on Swamp Village. Paljon nää pyytää? Paljon nää pyytää? 11 dembiili! Nyt on halpaa! Nyt mennään kartalle. Mennään sinne kirkkoon. Ja sanotaan sille, että hei! Sä pyydät 15 potia näistä. Me tiedetään tyyppi, keltä me saadaan 11. Mitä sanot siitä? Amen! Amen! Testify! Mitä kans näitä? Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Onks mulla tota... Mitä pussi? Jei! Nice. Mitäs me soitetaan sitä yhtä aikaa? 3, 2, 1, go! Mitäs me soitetaan sitä vähän niinku eri aikaan? 3, 2, 1. Tai kun olis kattomassa jotain satana futikseen ja MF-kisoja. Futseelat. They're back. Mä olin just soittamassa sen naamaa siinä. Niin kuin, mitä olit tekemässä? Soittamassa sen naamaa. Mä löysin vuvuzelaa sen pärstään kiinni. Sä tapat sen taas. Joo. Oh, goldens. Kaverilla on rahaa, niin pitää aina... Ovi auki. Auki! Täältä tulee hauki. Ei, tää on joku tän swamp leveli. Nyt ois kyllä tarvinnut sen. Mikä vittu tää nyt ole? Se on se kala. Se on se merikala. Merikala. Se monsteri. Merileijona. Se merileijona kala. Vai oliko se krokotiili? Ei, kyllä se oli merileijona. Ei merileijona, kun merihevonen. Merisebra. Mikä vittu on merihevonen? Siis se on merihevonen. Se on ei hevonen, kuin leijona. Merileijona. Siis se on sellainen... Menee tuolla pohjassa. Tää? Onko semmonen oikeesti olemassa? Siis merileijona. On. Ne on niitä isoja tyyppejä. Ne on siinä okay. Rannalla pötköttää sellaisia järkelemäisiä. Siis mitä? Niin, niitä on helvetin paljon, ne on siellä rannalla aina silleen niinku... No siis tosi tästä... iso. Siitä tehtiin ruokaa. Merileijona. Mutta tässä on, että ääni oli tässä sun päät. Niin... Mut joo, se olisi ollut kyllä nyt niinku poikaa sellainen. Tai sit me tarvitaan taas se yksi ruumis, jonka päällä me voidaan liikkua. Sepä. Kai sä huomasit se kommentti, että se on joku ruumis, millä sä ratsastit siinä. Oh god. Mä oon katsoin, että se oli vaan joku sellainen juttu. Se oli semmonen juttu. Thing. Vittu kun nää kehrää silleen, mun tekee mieli rapsuttaa meitä. Mä rapsutan niitä mun miekalla korvan takaa. Petehän ei oo koskaan kuullu, että kissa kehrää. Siis joo, mä oon kans kuullut urbaanin legendaa, että hän ei ole kuullut. Ehkä se ei vaan tiedä, mitä se tarkoittaa. Niin, se on niinku... Tai sit kissat ei vaan pidä sit yhtään. Se on kans toinen. Kissathan kyllä... Niihin tulee tollanen sitruuna. Tää? Noihin ruumiin. Sekä kala tarjolla on monesti lohi sitruunan kanssa, niin kun sä tapat ne, niin tulee tuo keihas niitten mahaan pystyt. Se on tolle sitruunasiivu. Pientä detailia, mut siis joo. Oma kissa kyllä kehrää niinku koko ajan. Sillä on asiat niin helvetin hyvin, koska mä oon ihan helvetin loistava kissaisäntä. Ei tässä muuta. Joo. Mut pitää vielä joskus näytillä silleen, niin kuin, että hei, tältä kuulostaa, kun kissa kehrää. Sait tollasen tipun. Tipu? Mä pidän... Nyt on tipujen taistelu. Mitä tää tipu tekee? Mä otan sen itelle tosta nopeata, ja sit mä otan ton. Noin, hyvä. Miksi krokotiili ei voi tulla täskeen tässä, saatana? Niin. Siis... Tai merihevonen. Oo, merileijona! Merileijona täskeen tässä. Merisebra. Jätkä vaihtelee noita... Esineet niinku no, siis mä niinku räplään niin tohinas täällä, et niinku... Kato, easter egg. Fuck. Mikä? Okei, mä ajattelin, että ne rupeis tanssimaan tai jotain, jos sä niinku soitat. On siellä sitruuna. Joo, kato, ne on. I'll make a food out of you. Me tehtiin niistä sellainen gourmet. Et mene sen tipun luo. Au! Kato, kun ne tekee tosiaan... Voit sä kuolla? Ne tekee tommosen turtles-hypy. Niin?
Siinä se on, filee. Tuleeko se lautanenkin vielä oikein sinne? Tulee, tulee. Jumalauta. Siellä tulee kaikki päälle. Kyllä tollasen, kun saisi. Mitään muuta ei puutu kuin kermaviinikastikassa. Ja syöjä. Niin. Ota sä. Mulla vähän. No. Oliko toi tommonen niinku syömään tornevi? Joo, joo. Syömään. Olisiko mä rupeen soittamaan tää aina ennen kuin mä rupeen tappelemaan? Niin kuin jossain Game of Thronesissa. Niin, niin. Ilmoitetaan, että hei, sota alkaa. Kuka idiotti sen tekee? Saatana vietä. Kyllä ne huomaa siinä vaiheessa, kun niiltä on puolet armeijasta kuollut. Niin mitä täällä on tapahtunut? Ei ainakaan kukaan mitä olisi torveen soittanut. Ei tuolla sota pitäisi ainakaan olla. Niin. Nyt perse. Odot sä se. Mä yritän Nyt sattuu tap! Soittele torve. Joo, näin. Minä soitan harmonikkaa. Shit is about to get real. Ihmiset on kummissaan. Voisin viettää juhlapäivää. Oh, siistinäköinen miekka. Vaihdetaan nopea. Tuu hake. Joo. Noin. Mitä se tekee? Mitä se tekee? Miinus 2 ja plus 5 vai? Joo. Agility. Okei. Agility miekka. Agility mieke. Mä en sitä ota sitten. Se itseasiassa kyllä katosi jo. Niin. Ihan hyvä vaan. Joo. Ei sitä kukaan halua. Ei sitä kukaan halennu. Taisin saada leveli. Joo, sait levelin. Congratulations. Tää seuraa mua. Hoida se, mä hoidan tän. Okei, mä hoidin sen. Hoida se. Okei, mä tuun. Sä saat hoitaa. Katotaan, sä teet 9 damagea. Mä teen 9. Okei. Okay. Se tekee 47. Au. Tää on jotenkin huijausta. Se tekee noin paljon lämää. Mä teen sitä vihvin. Oo, se tuli sieltä, yllätti. Yllätti. Siis kyllä mä olin ihan sinne. Yllätys. Oh my god! Mä hoidan tää pikku jätkä, hoidan sä ne kaksi. Kaksi monnia. Vittu kun ne erkaan. Mitä toki nää nyt tänne tuli? Ne, menkää nyt kiusaamaan sitä toista sieltä. Tätä punaista täällä, se tykkää teistä. Niin. Se huitoo sitä. Mihin te menitte sinne portaisiin? Tää tuli kun leffaskene silleen, että juosta ainakin portaisi, vaan se sankari putoo sieltä silleen niin kuin, ihan oikeesti, stabbaa mut hengen. Samalla lailla kuin Jackie Chan. Siis niin, just silleen. Se oli semmonen niin. Jackie Chanin leffa sellainen. Oh. I'm sorry. Mitä what are you sieltä? Eating? Banana. Get him! Sitten niin. Se on just se, nicest guy in the world. What is that noise? I'm breathing. Get him! Ei vittu. Ai lisää pahalaisia. Jackie Chan. Tässä mä vaihdan itemiä, mikä mulla on pommi. Mä en tiedä, miten sä onnistut vaihtamaan niitä. Siis no, mä oon niin kuitenkaan pohjinnassa. Sä näkisit tän, mitä mä hakkaan täällä näitä nabei. Niin nabei. Saisit vaan silleen niinku damn. No ton takia se vaihtaa itemiä koko ajan. En ota breadia. Sä 3 leveliä jäljessä. Jumalauta. Jos tässä on jotain tapahtunut. Mä en edes tapa näitä tyyppejä täällä. Mä vaan niinku hengaile. Mä yritän tappaa näitä, mutta siis en mäkään tapaa näitä. Mä yritän kovasti kilmuttaen. Ei kuplia! Boom. Sinne tuli grillattua lohta. Rillattua lohta. No rillattua. Mitäköhän ne maistuu? Mitä täältä löytyy? Siis tuo ei näytä sellaista hyvältä kalalta. Niinku. No ei, se on semmoista vihreätä. Joo, joo. Sellainen nami nami. Me ollaan katoin, oh, hei! Oh, look at the ass! That ass! Damn! Peilikin on rikki. Tää ei vaikuta hyvältä. Hello! Oh god! Oli se nyt hyvän näköinen kuitenkin. Voidaanko ottaa se kampa? Miten tosi vihaisen näköinen. Oi. How you doing? Okei, okay, okei. Okay. Anna mä hoidan tää. Joo, how you doing? Girl, okei. Okay. Hyvin hoidettu. Näin se menee aina. Miksi mä osu siihen? Siis mä oon taas niinku... Mä en tiedä, miksi sä et osu siihen. Siis mä... Kiitos. Joo. No, hakkas sä niin. Mä taputan sen takapuoltaan. Mä... Okei, hieno työt. Mitä nää pikku käärmeet on? Se... Tulee se mä tapan näitä. Tapassa niitä, mä oon tää ison kimpus. Joo. Tästä tulta riittää tulta minulle kyllä. Oi. Miksi mä osu suhun, nainen? Se ei tykännyt siitä, että sä sanoit sitä naiseksi. Sori nainen. Sori kärmes. Ehkä se...
kokee itsensä, että se on käärme eikä nainen. Niin, niin, niin. Mutta se on niin kaunis. No. Come maybe. No, mulla on hauskaa täällä näiden pikkukäärmeiden. Come on! Musta mä oon niinku paasettanut se päähän pitää. Mä yritän sen rintoja läpsiä ja mä yritän sen takapuolta läpsiä, mut niinku... Tää ei vaan niinku ota toimijakseen. Ei mitään hätää, koko päivä aikaa. Voit sä niinku... Okei, okay, ei. Nyt just kun mä sain sitä kombo osumaan, niin... Hop! Hop! Oot sä miettinyt ihan tota taikavoimia käyttöä? Taikavoimia! Siis näit sä se tekee aika hyvää. Miks tää on nyt mun kimpus koko ajan? Ota siitä kymppiä, non-stop kymppiä. Meni ohi. Non-stop kymppiä. Non! Nyt näytti jo hyvältä tuo äskeinen. Mhm. Non-stop kymppiä! Ei, sä ootko tappanut sen? Ha? Olet kohta tappanut sen. Joo, kato, tässä menee hetki vielä. Kyllä tää hoituu. Mä oon pitänyt, mä oon hoitanut hyvin nää pikkumiehet täältä. Sä oot tosi hyvin, koska ne ei ollut mun kimpus ollenkaan, niin sä oot hoitanut ne sieltä. Kato, kyllä. Miksi sä tapoit se? Se muuttui kiveksi. Mä halusin siitä vaimon, mut sit siitä... Oh, siinä on ase, mikä se on? Ota se. Ja vaihda pois. Tässä on... löytyy. Kolme. +3 -1, okei. Okei. Hei, itse asiassa okay. Hei, sä voitit! Mä tapoin 61. Wow. Sä voitit teks pois. Onneksi olkoon. Vihdoin ja viimeinen. Kiitos. Se on tapahtunut, Merkkari voitti Expoissa ja ensi kerralla tiimijunassa Merkkari ei enää voita yhtään mitään. Tää on sellainen sit-skenaario, että mä niinku päihitän sit mestarini. Ja musta tulee uusi Sith. Okei. Okay. Lord.